harrastus. Ei se ole harrastus, vaan ammatti. Tai ainakin se oli ennen ammattini. Voi. Sitten teitä varmaan kiinnostaa vilkaista esinettä, jonka löysimme. Mamma, näytä hänelle kansio, jonka pyörämyrsky lennätti puutarhaan. Kansio? Pyörämyrskyn tuoma kansio? Niin. Minä löysin postimerkkejä jopa taikinasta, jonka olin tuonut kuistille nousemaan. Missä kansio on? Merkit ovat tietysti piloilla. Enpä usko. Ripustin ne tuonne narulle kuivumaan. Pikku-ystäväni, hemullisethan täällä! Kaikki tuntuvat säilyvän. Luulin, että näkisin enää ikinä. Hemulilla oli onnea. Hemulina on onnelliselta. Voisimme avata vaikka postitoimiston. Tuolla konepiirroksella muuten minä en voi suunnitella muuttua. Veljeni on hyvin perusteellinen. Ottaa muuton vastuullesi. Tämä on hänen veljensä nisku. Tässä on Nuuskan Linkkunen ja hän on hyvin viisas. Sitten on postimerkkeilijä. Ai jaha, sitten teitä varmaan kiinnostaa vielä, joka löysimme. Mamma, näytä hänelle kansio, jonka lennätti puutarhaan. Taikinasta, jonka olin Ripustin ne tuonne narulle kuivumaan. Siis minulla ollaan. Meidän on välittömästi päätettävä pelastaa. Minä tahtoisin tuoda pohjapiirroksen, sillä muuten minä en voi suunnitella muuttua kunnolla. Anteeksi, mummipappa. Veljeni on hyvin perusteellinen. Voi. Sitten teitä varmaan kiinnostaa vilkaista esinettä, jonka löysimme. Mamma, näytä hänelle kansio, jonka pyörämyrsky lennätti puutarhaan. Kansio? Pyörämyrskyn tuoma kansio? Niin. Minä löysin postimerkkejä jopa taikinasta, jonka olin tuonut kuistille nousemaan. Missä kansio on? Merkit ovat tietysti piloilla. Enpä usko. Ripustin ne tuonne